Hyvä kunnanhallitus, pormestari. Tervetuloa kanssamme vuoden 1918 sisällissodan muistotapahtuman iltatilaisuuteen. Olen Kirsti Turkia ja toimin tapahtumatoimikunnan puheenjohtajana. Viemme teidät aikamatkalle vuoteen 1918 ja sen kohtalokkaisiin hetkiin. Silloinen Etelä-Pirkkala oli maatalousvaltainen pitäjä ja historian muistamat suuremmat tapahtumat koettiin Pyhäjärven pohjoispuolella, silloisessa Pohjois-Pirkkalassa ja Tampereella. Mahtui tänne järven eteläpuolellekin erinäisiä tapahtumia, joista Tapio Kangasniemi on käsikirjoittanut ja ohjannut tänään nähtävän näytelmän Punakapina Pirkkalassa. Hänelle suurkiitos inspiroivasta ohjaustyöstä. Meidän amatöörien kanssa ei aina ollut ihan helppoa, mutta hauskaa meillä oli aiheen vakavuudesta huolimatta. Erityskiitos nuorille näyttämötaiteen harrastajille, jotka tuovat näytelmään autenttisuutta, intoa ja taitoa. Näyttelijäseurueemme ytimen muodostavat varttuneemmat pirkkalalaiset, jotka antavat kaikkensa Taalian alttarille. Olette mahtavia. Kiitos teille. Tapahtuman suunnittelu lähti liikkeelle Pirkkalan demarien Tapio! Mitäs sinä täällä? Eikö sen näytelmän pitäisi olla? No ei ihan vielä. Sä olet nyt vähän väärässä ajassa. Ai jaa. Sattuuhan sitä. Siis, tapahtuman suunnittelu lähti liikkeelle Pirkkalan demarien vuosikokousmerkinnästä. Mutta alusta alkaen oli selvää, että tällaisen tapahtumaan ja tämän tekemiseen oli saatava kaikki mukaan. Siksi kiitos myös kaikille toimikunnassa mukana olleille järjestöille. Tapahtuman luomista tukemassa ovat olleet Pirkkalan kaikki poliittiset ryhmät. Demarit, kokoomus, vihreät, keskusta, perussuomalaiset, kristillisdemokraatit ja vasemmistoliitto. Pirkkala-seura, Pirkanmaan kuluttajat, Työväen sivistysliiton Pirkkalan opintojärjestö, Pirkkalan eläkeläiset, Sankilan kyläyhdistys, Pirkkalan kunta, Pirkkalan seurakunta ja Pirkkalainen lehti. Toivotan teidät vielä kerran lämpimästi tervetulleeksi. Pidetään kännykät äänettömällä. Näytelmästä tehdään myös tallenne, joten kuvaaminen on kielletty. Kiitos, että olette tulleet. Siirtykäämme nyt ajassa 100 vuotta taaksepäin vuoteen 1918. Kyllä masentaa. Nähdä, mitä ihmiset voivat tehdä. Ovat kuin karja. Menevät ihan minne vain. Eikö sivistyksestä ole mitään jäljellä? Niin, tuntuvat kuin villieläimiä olevan. Ei mitään järkeä päässä. Sinähän tunnut olevan ihan viisas nuori nainen. Mistä hän olet tommosen perinytkään? Niin, asiaa jos palataan, niin vähän haraavat vastaan mokovat, mutta sitten mennään kumminkin niin kuin kanalauma. Ei ole viisasta. Niin, ei ole. Itse asiaan, jos puhutaan siitä varsinaisesti, niin kyllähän jokaisen pitää ymmärtää se, että kapitalistien ja köyhälistön välinen ristiriita on jotenkin ratkaistava. Eihän niin voi olla ikuisesti, että toisilla on kaikki ja toisilla ei ole yhtään mitään tai hyvin vähän. Kysymys on niistä keinoista vaan. Joka tätä ei ymmärrä, niin sillä on kanan aivot. Ja aika huonot nekin.
Niin, ennemmin tai myöhemminhän se on ratkaistava. Niin. Keinoista vaan on kysymys, että tehdäänkö se rauhallisesti, sivistyneesti, neuvotellen, keskustellen ja päätöksiä tehden, vai tehdäänkö se kertarymäkällä? Ja jos se tehdään kertarymäkällä, niin tiedäthän sen, että se on kuolemaa, se on kärsimystä, itkua ja parkua ja tulipaloja ja ties mitä. Kuka semmoista haluaa oikeasti? Niin, niinhän se on. Pelottaa ajatella jo, mitä ensi vuosi tuo tullessa. Niin tekee. Mutta me näemme sen. No, jospa minä jatkan tästä nyt sitten matkaa. Kiitos juttuselosta. Kiitos. Oi, ai kun väsyttää. Ei tullut nukuttua niin silmän täyttäkään. Oi, että. Sinäkin kuorsasit niin kamalasti. Eihän minä kuorsaa. Kuorsaat. Oi. Ja voi. Mitähän tästä tulee täällä meilläkin päin? Karjalassa ovat jo sotajalalla. Kovin on levotonta täällä Nokiallakin. Tuolla Etelä-Pirkkalassa on vähän rauhallisempaa. Rystäpäs hei nyt se kahves, ettei se vallan jääry. Ei tää niin kummosta ole, kuule kyllä tässä kaikki vielä luontuu, sanoo minun sanoneen. Ja sinä taas et osaa nähdä edes karhua edessä, vaikka se pihalla vastaan kävelisi. Älä ole niin tyly! No etkö jo sentään eilen nähnyt, mitä on tulossa? Käviväthän ne punikit täällä Ukasejaan antamassa. Kävivät. Tiedäksä, keittelin kahvet ja annoin jopa nisua niille. Tottahan nyt kun ilman saivat. Tässä on, että olemme päättäneet vallata tänä päivänä Pirkkalan kunnanhallinnon rahastoineen. Mitä se oikein odotat? Eikö tämä ole meille leivän loppu? Pistävät minut viralta. Mitä ne tosta? Eihän tää... Kirjoittavat mitä kirjoittavat? Ja alla on kirjoitus. Nokialla 4. helmikuuta 1918. Nokian punaisen kaartin esikunta ja Pirkkalan sosiaalidemokraattinen kunnallistoimikunta. Ja minä kun olin perustamassa SOSAn osastoakin silloin 95. Paljon on virrannut vettä Nokian virrassa. Paljon on virrannut. Sieltä se poikia sieltä tulee. Tultiin vahtimaan herra esimiestä, ettei vaan pääse minnekään pahantekoon. Tultiin, herra esimiestä juurikin niin. Vai että vahti? No sitten vaan vahditaan. Siihen asti vahditaan, kunnes komissaari Frans saapuu paikalle. No Johan on mallilla, älkäähän nyt. No niin, minä otan sitten haltuuni kunnan kassakaapin avaimet, jotka viralta pantu herra Nurminen ymmärtää minulle varmaan luovuttaa. En anna ennen kuin kunnan tilintarkastajat ovat tarkastaneet kassan. Uskallatko sinä vastustaa minua ja kaartin käskyä? Uskallanpa hyvinkin. Minäpäs otan ja lähden tästä. Oma etusi tietää, mitä kassassa on ennen kuin rahoja jaetaan. Onhan se noinkin. No hakekaahan se tilintarkastaja tänne äkkiä kanssa. Ja väistä sinä siitä. Vallankumouksen syvin syy. Kun tahtoo tarkastaa parhaillaan riehuvan vallankumouksen periaatteellista puolta, käy etsimään sen syvintä syytä, niin huomaa siinä kaksi jyrkästi toisistaan eroavaa periaatetta vastakkain.
Asia on selvä. Laitahan tuohon nimesi, että olet ottanut kassan vastaan. Että ihan nimipaperi. Tarvitaankohan nyt sellaista? On se siinä hyvä olla oman etusi takia, että luovutettu ja vastaanotettu on eikä suoranaisesti varastettu. No, suoranaisesti ja suoranaisesti. Raapaistaan se nimi sitten. Olepa hyvä. Niin. Päivä. Jaha, täällähän onkin jo kaikki paikalla. Nurminen väistyy siitä. Minä otan nyt sen paikan. Jaha, johan nyt. Täten avaan tämän kokouksen ja tervehdin arvon kunnan valtuusmiehiä. Samalla kysyn, onko kellään aseita? Jos on, niin ne on heti annettava pois. Sanottakoon vielä, että tämä käsky ei koske punakaartin jäseniä. Siinä se on. Pelleileekö Nurminen? Minä sanoin aseita. Kattokaapa, tällä Nurminen meinaa tapella meidän kivääriä vastaan. Pitäkää veittenne. Kyllä täällä on pärjätty tähän saakka. Asia on nyt sillä lailla, että kukaan ei poistu kotiinsa valtuusmiehistä ennen kuin kunta on luovuttanut punakaartille 15 000 markkaa. Onko asia selvä? Kaipa tässä jonkinlainen päätös on tehtävä. No on. Mutta ihmetyttää, kun tämmöiset päätökset kun tehdään pistimen terällä. Nurminen ei ihmettele mitään. Ja toisaalta, siinähän se herra komissaari on istunut jo pitkän aikaa kassakaappipäädyssä ja avaimet mukana. Onko ne avaimet sulla? Täällähän ne on. No ottakaa sieltä mitä löydätte. Sittenhän asia on selvä. Komppania, Pistpalan kaartiin, mars! Tää. Mikä komppania se täällä on? Saatteko te sitä konekivääriä kannettua? Missäs ne muut on? Ne meni tästä jo eilen. Jaha, no se on sitten siitä selvä. Autanko minä sen konekiväärin kanssa? Ei tarvitse, kyllä tällaista. No hyvä. Sitten eteenpäin mars. Köyhä Suomen kansa, kasvava ei tanssa, kärsimyksen maljassa ja kukkuroilla on. Raataa polttavalla vastaanottamasta armeijasta. Pistäkää se konekivääri siihen asemiin. Pojat taistoon. Ja sitten tonne alas ampuma-asentoon. Harjoitellaan tähtäystä. Tonne alaspäin siitä. Kato nyt vähän sen torre, koska sä tähtäät mua suoraan kalloon. Älä hämseerää siellä, et sä mikään johtaja on. Sullahan se on ihan väärä silmäkin auki. Mitäs siinä känäätte? Kiväärin puoleinen silmä auki ja jyvä hahloon. Ja nyt riviin järjesty. No voi pyhä yksinkertaisuus. Laittakaa nyt se ase oikein päin, piippu ylöspäin. Älä huuda meille, mitään kuuroja olla. Pidä sinäkin saatana se suus kiinni. Ja nyt katsotte oikealle sen kaverin nenää. Se on se punainen ulkonema siinä naamaverkissä. Näinkö? Väärä suunta. Ei tästä mitään tule. Lähdetään lepäämään ja huomenna opetellaan ampumista. O tempora amore. Välistä omenista on vaikea valita.
Päivää. Herrat Sankila ja Eepelin oletan. Olemmehan me. Mitähän mahtaa arvon herralla olla oikein asia? Me on vähän kuultu, että tässä talossa olisi lahtareitten pesä. Ja että sellainen pesä. Mitäs toi metsähoitaja on mieltä, että minkälainen se Lahtari-niminen elukka oikein mahtaa olla? En ole kyllä sellaisesta elukosta kuullut. Missäs niitä on näin? Kiljuulitteko? Nyt on kohta vitsit väissä. Saatana lahtari. Antaa nyt olla. Huumoriahan tuo oli. Etelä-Pirkkalassa on huumorista pillastuttu, mutta kuinkas teillä siellä Nokialla mahtaa olla? Mikäs saatanan piilolahtari se sinäkin olet? Ihan oikeesti, niin täällä ei ole yhtään suojeluskuntalaista. Kyllähän niitä voi jossain muualla olla, mutta ei ole tässä eteläisessä Pirkkalassa yhtä ainoata suojeluskuntalaista. Kyllä on yritetty perustaa tännekin suojeluskuntaa. No on yritetty, mutta ei ole perustettu. Eikä se siitä miksikään muutu, vaikka te kuinka siinä äkseeraatte. Mutta se on totuus, että täällä ei ole yhtä ainoata suojeluskuntalaista. Ei koko talossa eikä eteläisessä pitäjässä. Onko totta kans? No kyllä jätti on näin. Katseltapas vähän ympärillenne. Siinä ihan rauha. No hyvä on. Nyt ei tällä kertaa löytynyt mitään, mutta asiaan palataan vielä. Palataan vielä. Joo. Ei ole suojeluskuntalaisia, mutta kohta on. Meidän on parasta lähteä ihan saman tien kohti pohjoista ja liittyä valkoiseen armeijaan. Täällä ei ole kyllä nyt oikein hyvä olla. Totta, lähdetään. Kestää sitä. Hyvää huomenta. Kahvit jo valmiina. Kahvitkin jo. Taitaa tulla hyvä päivä tänään. Minulla on kyllä semmonen etiäinen, että tää päivä ei kyllä pääsy hyvin. Ovat siellä Sankilassakin käyneet oikein rähjäämässä. Kyllä ne vielä kuule tännekin tulee. No niin, se taitaa olla, mutta minkäs me sille voidaan? No ei voida mitään, muuta kuin odotellaan vaan. Odotellaan vaan, niin. Jaha. Kuulkaas nyt Valkilan isäntä. Nyt on asia niin, että meitillä on käsky pidättää teitä. Olette kuulemma sekoittanut hiekkaa viljan sekaan. Kuka semmoista sotkua syö? Ei kukaan tavallinen ihminen. Tuskin edes teidän kaltainen ökyporvarikaan. No, minut voitte viedä minne haluatte. Mitä minä mahdan teille, aseeton mies? Ja toiseksi, tämä talo on nyt kansanvaltuuskunnan hallussa ja punakaarti vahtii sitä. Onko selvä? Älkäähän nyt hyvänen aika aseetonta miestä, älkää nyt. Te sanotte noin, mutta totuus on kyllä toinen. Vastustatteko vallankumousta? Mitäs tuollaista oikein huutelette? Nyt on parempi, että Valkilan isäntä huutaa eläköön vallankumous. Pistäkää vaan ikkuna auki, että koko kylä kuulee, kuinka Valkilan isäntä ylistää vallankumousta. Onko tulee huutaa? Se olisi nyt parempi huutaa. Eläköön vallankumous. Mikä kuiskaus tuo on? Pujempaa saatana lahtari. Eläköön vallankumous. Vielä kerran ja täyttä kurppua. Eläköön vallankumous! No niin, tulihan sieltä äänetä. Pistäkää se ikkuna kiinni, tännehän jäätiin. Ja nyt sitten isäntä lähtee meidän kanssa hyyskyyn Hennerin taloon. Siellä se tuomioistuin se istuu. Älä hättäile. Kato nyt tuota emäntää. Eikö olisi hyvä vähän kopaista? On niin hehkeä ja vetreä. Eihän meillä niin kiire sinne yhtyyn ole. Arturi, ota! Naiset, jätätte kyllä rauhaa. Saatanan kanalia. Yritä jotakin, niin ei tarvitse lähteäkään sinne yhtyyn. Jäkää pois se. Jätä tulee emäntä tuonne kamarin puolelle vähän. Ei! Hiljaa nyt! Hiljaa! Apua! Arturi! Arturi! Apua! Hiljaa! Apua! Ja tästä ei sitten kaartissa hiissuta sana.
minut pois sieltä, mutta lähettivät vartijan taloon. Että ollaan nyt vankeina omassa talossa ja tämä häpeä. Mitenkä tästä nyt? Ai Artturi. Kyllä tää on kamalaa. Elintarvikelautakunnan asialaunaa. Nokialle viedään vai? Kaartin tarpeisiin, kaartin tarpeisiin. Kiirettä pitää. Kiirettä pitää, kun tehdään pottuvallankumousta. Muuta sano. Kaartilla on kovat pitää. No mitä sit nyt jo sumsii? Luulen, että me annetaan vielä kotut pottuuranoille. No nyt kyllä, nyt riittää. Komppania! Eteenpäin! Rynnäkköön! Eteenpäin miehet! Siitä konekiveri asemiin ja antaa soittaa. Ja tähdäkkää tarkasti. Joka laukaus pitää osua. Oh! No niin, laskekaapas ne aseet sitten. Mitä helvettiä? Kaikki rivi ja aseet pois. Mistä ne tuli? Eikö kukaan vahti? Siihen nähtiin rivi. No niin, ja sitten lähdetään alaspäin jonossa. Antakaa nyt mitä teitte pojalle! Saatana puriikit! Ei kai lauta muuta kuin viedään Niilon aamultiin. Ei voi mitään. Hyvä pojat! Kotut pottuina, näyttäkää! Mitäs miehiä ootte? Kalle vaan tästä talosta. Onko näkynyt punikkipaskoja täällä päin? Ei ole näkynyt kuin tänä lehmän paskaa. Kelpaisikos tää? Herkules, aletaan sitä viisastelemaan. Mistä jos sitä ilmat vielä, niin kyllä tiedät, kun paskas haistellaan. Vastuulla tuohon lantapatterin viereen ja saat kaatua kaltaisista joukosta. Älkää nyt herran kestä sitä pappako, ei se mitään oo tehnyt. Noi eteläpuolen puniikin ne riahuu tuo Vispalassa. Kai te nyt kuulette mitä siellä tapahtuu. Tämäkö ei ole mikään puniikki? No ei joo, eihän toi Tohelois tiedä kuinka päin pössyä kädessä pidetään. Kyllä toi talikko luottuu sille paljon paremmin. Näytti on näin vai? Kyllä on. Ei täällä on näkynyt kun muutamia noita Nokian punikkeja, nekin näkyy viikovan tuo Pyhäjärven jäätä pakoon. Avantoon joutasivat mokavat rosvot. Aha, olkoon näin. Kysyjän poika kotonas visusti, saatetaan tarvita kuluttalastua meidän. Minä vois vähän auttaa sua. Herranen aika. Mitä täällä tapahtuu?
Tähän jääkin sitten kaikki ylimääräinen. Kengät ja takit, te ette tuu niitä tarvitseen tästä eteenpäin. Et sä tollakaan enää mitään tee, jätä tänne vaan. Siinä on päällikölläkin komeen näköiset nahkasaappaat. Niiden vois löytyä parempaakin käyttöä. Ota siitä pois vaan. Nonni ja vähän vauhtia nytte. Ja eteenpäin. On saatu suuri voitto Tampereella Punaryssistä. Mutta edelleen niitä piileksii tuolla metsissä ja salomekeissä. Ja olenpa kuullut, että niitä suurin joukoin on menossa tonne itään päin. Yrittävät varmaan sinne Inhaan Venäjälle asti, mutta minäpä sanon sen nyt jo teille, eivät pääse sinne asti. Tulevat tiensä päähän aiemmin. No me säästyimme täällä pahimmalta. Kiitos taivaan Herra. Mutta sen verranhan mekin täällä saimme kuitenkin tästä rytäkästä kokea, että velvollisuutemme on valvoa, ettei tällaista täällä enää koskaan tule tapahtumaan. Kyllä. Siistä me perustamme vihdoin ja viimein tänne Etelä-Pirkkalaankin suojeluskunnan. Viime syksynä sitä yritettiin. Ei ollut intoa paljon, mutta nytpä taitaa olla. Kyllä. Eli ei muuta kuin esityksiä esikuntaan. Olkaa hyvä. No, jospa johtajaksi itse Palmroth, kun osaa puhuakin niin hyvin. Kannatetaan. No, siitä puhumisesta nyt niin tiedän, mutta voidaan se hyväksyä. Muita esityksiä. Mitäs olisi tuo Sankilan Lauri, kun on sitä sotakokemustakin jo niin paljon, että on kokenut sotaa ja sopisi oikein hyvin. Ehdottomasti. Valittu. Ja nuori herra Evelin, sitä kannatan myös. Valittu. Näin. Ja sitten, mitäs kirkkoherra tähän keksisi tai tietäisi sopivaksi virreksi, minkä tähän laulaisi? Kyllä se nyt virren paikka olisi. Ehdottaisin tuota Lutherin virttä Jumala on linnamme. Se varmaan sopii tähän ihan mainita. Erinomainen. Jumala on linnamme. Ja vahva turva aivan. On miekkamme ja kilpemme. Ajalla varan
sitten kahville, seurakunta tarjoaa nisut ja pullat tämän kokouksen päällä. Kiitos, meni. Hei. On tää niin. Eihän sieltä mikään rosvo tule, rakas lapsi, se on isäsi tulee. Oi hyvänen aika, mitä ne ovat sulle tehneet? Istuppa siihen, niin mä yritän keksiä jotain ruokaa sulle, olet niin nälkiintyneen näköinen, että... Syöttäis nyt tosta jotain, mutta syö nyt varovasti, että... Sisään. Päivää taloon. No päivää. Sopiiko tulla seppää tapaamaan? Johan toki, tervetuloa. Olen palannut leiriltä. No toki on joo. Hyvänen aika sentään, Hannes. En ollut sinua tuntea. Ei taida nyt oikein vielä sepähommat onnistua sinulta. Laitapa nyt itses kuntoon. Sillä vaan, että kyllä tuo Hannes tarvii paljon hyvää ruokaa ennen kuin se pystyy mulle rekeen uudet jalakset tekemään. Olen samaa mieltä. Mitenkäs se teidän ruokapuoli? No, arvaat kai. Sehän on sama niin kuin kaikilla punaisten perheillä. Eihän tässä ole kaapita, mutta ihan tyhjyyttä. No minä lupaan auttaa sen, minkä voin. No, kiitos. Se olisi erittäin tervetullutta. Mutta ollaanhan ihan hiljaa tästä asiasta. Nimittäin tuolla on paljon niitä, jotka eivät katso sitä hyvällä, että minä punavankeja autan. Eihän ne nyt sitä kellekään. Ei toki. No hyvä. Kun minä olen kyllä sitä mieltä, että tämä loppunäytös on mennyt aivan liian pitkälle. Olen samaa mieltä. Niin. Että kun siellä oli niitä johtajia ja roistoja, jotka olisi voitu vankita ja tappaa. Mutta ei. Tämmöisiä kunnon kansalaisia niin kuin Hannes. Että menevät ja kiduttavat melkein hengissä. Niinpä. Sitä minä en kyllä hyväksy. Mutta teen kaikkeni. Kiitos. Mitenkäs muuten se Oivio, niin. Mitenkäs hänen käy? Se on montun pohjalla niin kuin kaikki muukin Kalevan kankaalla. Oi hyvänen aika sentään. Nälkäänkö vai muuten kuin kuoli? Kai sen tiedät, mikä lävisti sydämen. Niin, oi hyvänen aika. On tää elämää. Mutta minä tulen ja tuon teille ruokaa, niin asiat sitten paranevat. Oikein paljon kiitoksia ja tervetuloa. No niin, näkemiin. Lähetäpäs Hannes mie kuule tuonne lepäämään. Niin. No mutta Juhoko sä siellä? Minä. Säilyit hengissä. Juuri. Kuule, minulla on täällä vähän sinulle leipää, että jaksat kotiin asti. Oi, kiitos. Mitäs sinä sieltä nyt näin pääsit? Moni muu ei päässyt. Leuku kirjoitti puoltokirjeen. Meitä on sitten muitakin, jotka haluavat auttaa. No, kai siellä sitten rakennustöihin tulet, kun olet pikkusen paremmassa kunnossa. Toki, mutta varohan nyt, että edes kotiin pääsisin tästä. No juu, viepä terveisiä kotiin. No niin, pyytäisin kunnanhallituksen jäseniä saapumaan tänne pöydän ympärille. Olkaapa hyvät. Avaan
kunnanhallituksen kokoukseen. Tervetuloa kokoukseen. No niin, todetaan kokouksen osanottajat todettu. Sitten tämä pöytäkirja tarkistetaan kunnan virastossa 14. toukokuuta 2018. Ja pöytäkirja on yleisesti tietoverkossa 15. päivä toukokuuta 2018. Todetaan, että kokous on laillinen ja päätösvaltainen. Sitten esityslista. Teillä on kaikilla jaettu etukäteen se tietokoneella, niin olette lukenut sen varmaan. Ja asioita ei ole paljon kuin yksi asia, ja se on ilmoitusasia. Arvoisat kunnanhallituksen jäsenet, viime vuosisadan alussa meitä pirkkalalaisia johdettiin eri tavalla kuin nyt. Ja tämän vuosisadan lopulla johdetaan tulevia sukupolvia todennäköisesti aivan eri tavalla kuin tänään. Olemme edellä kuulleet kansamme luonteen olennaisimpia piirteitä ja havainneet niissä valo- ja varjopuolia, niin kuin kaikessa inhimillisessä. Tähän päivään tultaessa on edellä kuvattu 100-vuotista kaukaista historiaa Pirkkalassa. Kuntalain muutoksella siirryttiin vuonna 2008 Pirkkalassa kuntajohtajajärjestelmästä pormestarijärjestelmään. Pormestari hoitaa kunnanjohtajalle kuuluvat tehtävät ja on samalla kunnanhallituksen puheenjohtaja. Kuntajohtamisessa pitää muistaa, että erityisesti suurten yhteiskunnallisten ongelmien ja mullistusten aikakausina monet tapahtumat tuntuvat yksilöiden näkökulmasta manipulaation, hallinnan tai sokean liikkeen tuloksilta. Tällaiset olosuhteet tekevät poliitikoista varovaisia, pelokkaita ja yhteisistä asioista syrjään vetäytyviä. Juuri tällaiset olosuhteet ovat tunnusomaista nyt ajallemme. Näissä oloissa tarvitaan ihmisiä, poliittisia vaikuttajia, jotka uskaltavat avata ja tehdä näkyväksi yhteiskunnallista valtaa tarttumalla byrokraattiseen ahdasmielisyyteen ja käytännöllisyyden vaatimuksiin. Onnistuakseen tässä tehtävässä me poliitikot tarvitsemme ajattelun ja puheen vapautta. Ajattelu ja puhe ovat ennen kaikkea ihmisten voimaa tehdä yhdessä erilaisia asioita. Ne murtavat hiljaisuuden ja tekevät yhteisistä tilaisuuksista merkittävän. Arvoisat kunnanhallituksen jäsenet, maamme politiikassa käytetään liian paljon keltaisia ja punaisia kortteja. Kritisoidaan, haukutaan, suljetaan ulos. Täällä tarvittaisiin myös vihreän kortin uutta, myönteistä ja kannustavaa henkeä. Vihreän kortin kulttuuria. Silloin politiikka kulkisi monta kertaa paljon paremmin. No niin, tästä te kuulitte nyt tämän ilmoitusasian ja keskustelua siitä. Ja keskustelu päättyy ja ilmoitusasiat merkitään tiedoksi. Muita asioita ei ollut. Kiitän hallituksen jäseniä yhteistyöhenkisestä kokouksesta. Kokous on päättynyt.
päässyt talon. Loistavaa. Näitä lisää. Ja mä luovutan tän Markulle, kun yksi jäi, niin mä annan sulle.